On hetki, jolloin tuoli voi nahtaa. On hetki asfaltilla kiiltää, niin nadattaa kai sydän saa. Unelma on vain, on hetki ystävien, on hetki rakkaitten, on hetki yksinäist pienen ihmisen, kun ilta solkee varjoa ylle maan. Kun lamput asfaltilla kiiltää, niin odottaa kai sydän saa. Unelma on vain, on hetki ystävien, on hetki rakkaitten, on hetki yksinäis pienen ihmisen, kun ilta sulkee varjo ylle maan. Kun lamput asfaltilla kiiltää, niin odottaa kai sydän saa unelmaa. On vain. Sydämestä onnittelu, Mari, sulle, Turun uusi piispa. Onnittelu täältä. Nähdään joskus jossakin vaiheessa. Nostan hattua, arvokasta työtä, rakkaudesta meidän kaikkien sydämessä. Sinulla on lämmin sydän, kuten muillakin piispoilla. Ja kaikilla. Sinulla on lämmin sydän kaikissa näissä veteraaneissa, näissä lotissa sydämellä rakkautta ja hellyyttä. Maakorvessa kulkevi lapsosenti, niin ihana enkeli rakkauden toi. Niin pitkä on matka, ei rakkaani luokse tuu. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Enkeli taivaan lausui näin. Miks hämmästytty säikähtäin? Mä suuren ilon ilmoitan, mä kansoilleny tuleva. Oi maamme Suomi, synny maa, soi sana kultainen, ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rakkaampaa kuin kotimaata pohjoinen, maakallisisien, ei Laaksoa, ei Kukkulaa. Ei vettä rakkaampaa kuin kotimaata pohjoinen, maa kallisisien. Hyvää vointia sulle, Mari Leppänen muistaakseni, ja sydämestä onnittelut tähän arvokkaaseen tehtävään rakkaudesta taivaan isän ja enkeliin. Sinulla on lämmin sydän, kun rakkauden perhosen lailla. Hyvää terveyttä ja vointia. Yhdessä me tästä selvittämme, tästä ikävästä piiruksesta. Nähdään jossakin vaiheessa
noissa hoitokodeissa. Rakkautta hellyttä sen toiseen päähän. Nähdään. Terveisin Nurmareporista, Poin Pärkkorista. Nähdään. Sydämestä onnittelut täältä vielä kerran. Moikka!